Nyt olisi 9 päivän speltipuinti urakka ohi, mutta mitä speltille tapahtuu sen puimisen jälkeen? Se selviää sulle tällä videolla. Siellä odottaa meidän viljakärry. Otetaan tuo meidän puipuri Tötterö esille. Tötterö. Tyhjennetään säiliö tänne kärryyn. Sitten lähdetään viemään kuormaa kotia. Näin se viljakärry lähtee kivasti liikkeelle. Siellä meidän kuivuri näkyykin jo. Sitten peruutetaan rampille tai kippauspaikalle. Sitten löydään kippi pystyyn, niin saadaan se tuonne kaatoaltaan sen spelttiere. Tämä täytyy vielä kuivata, että se vilja on ihan varmasti alle 14% kosteudessa, jotta se sitten säilyy pidemmänkin aikavälin siellä siilossa, kun se otetaan sinne. Tässä näkyy vähän sitä viljankuivauskaappia, johon se vilja sitten ajetaan. Tänne mahtuu 300 hehtoa. Sinne viljamassan joukkoon puhalletaan lämmintä ilmaa. Monesti näissä käytetään lämmönlähteenä öljyä, mutta arvatkaapas mitä me käytetään. No tietysti tuotannossa syntyvää speltinkuorta. Eli se kaikki kuivatus tapahtuu meillä täysin kotimaisilla polttoaineilla, jolla me pystytään joka vuosi kuivaamaan kaikki meidän viljat. Ei tarvitse ostaa tippaakaan öljyä. Kukku luuruu siellä, se kivasti lämmittelee. Eli nyt kun speltit on puitu, me otetaan se tonne kuivatettavaksi, varastoidaan. Ja sitten kun on puintikausi ohi, niin lähdetään työstää sitä spelttiä, lajitellaan ja kuoritaan tuolla kuivurilla ja sitten sieltä se otetaan jatkokäsittelyyn sinne meidän myllylle, mikä on tässä ihan meidän omassa pihapiirissä. Ja toki sitten myöskin kun puintikausi on ohi, niin otetaan myöskin sopimusviljelijöiden tavaraa vastaan, mitä on sitten tuolla pitkin maakuntaa soppareita tehtykin. Näin se ruokaketju Suomushervellä toimii ja nyt tiedät, mistä luomuspelttisi tai luomuspelttijauhosi tulevat.